Blockfest, Blockfest. Huhhuh, ollut niin hässäkkää, että nyt päästiin alueelle, jotta se ehtinyt mitään muuta juttele kameralle tänään. Tässäkin tuli kiire, mutta kuin kohtuun oikusta vanha säätäjä, miksaaja, yleismies Oskari Haakala oli autolla, kun Markku ilmoitti, että 18.30 haastis, kello 18.17, mä olin vielä tuossa hotellilla. Hyvin ehitää, Blockfest asialla on tapana järjestää. Puolitoista tuntia jo juostu haastattelusta toiseen, puolitoista tuntia keikkaan. Meininki on erittäin hyvä, paikka odottava. Tästä saadaan hyvän kesän päätös. Trendit on kehissä ja täällä on paljon kollegoita. Aina kiva päästä vaihtaa kuulumisia. Et ei mitään, kohta mennään, eikä meinata. Aika lentää, mun täytyy mennä. Oot mielessäin, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Pohja valettiin nopein ja valmiit alettiin ole. Mä oon just huolissaan vanhemmat ja salettiin opet. Mut tultiin läpi ryminäl, kun ois vaan eri ovet. Mainet kaadettiin monet, men on parempi kuin okay. Jopa Sepe herää henkiso Wolfgang Amadeus susiengi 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 yeah uvo niin et jopa Sepe herää henkiso Wolfgang Amadeus susiengi lettu ois tarjonnut mä haluun nyt vahilloiksi se vittu mekallos pitäskö sulle ostaa dildo dildo sä et saa mut sormusta mä oon ku Bilbo tai Frodo joten nepä tos. Keikka meni helvetin hyvin. Kiitos Blockfest. Kapasiteetiksi on sit hauska, että meitsi kehittikin osansa riimin, kun et meitsi paranee vanhetessa niinku viini, hyvä viini, niin tavallaan sama pätee tähän meidän bändiin. Se on ihan mieletön syvyyttä noin sun riimeessä. On sitä diippeilyä, mutta näin se menee. Miehet komistuu ja oisit nähnyt musta sen kuvan, kun mä oon 20-50. Se on hauska kuva. Mä toivon, että se tulee tähän nyt. Yes. Jos mun kanssa on nykyään enemmän hiuksia, respect. Se oli hauskaa. Joo, oli tosi hauskaa. Oli, sä olit ihan 20-50. Niin, näiden kundien kanssa on ihanaa. Näin tän piti loppua. Meillä oli teknisiä ongelmia, meillä oli hyvä meininki, me voitettiin ongelmat, me mentiin sankareina loppuun saakka. Ja survottiin se sisään. Survottiin se sinne sisään ja jengi halusi vielä lisää. Se rimmas vielä. Ihan mieletön. Aivan vielä. Mä en tiedä, mitä sit jäähallista voi tulla. Tää on niin siistiä. En mä tiedä, maailma räjähtää. 5.12. räjähtää maailma. Eli meillä on Rähinä 20V juhlavuoden huipentuma silloin. Ja jos se on tämmösen mahtavan vuoden huipentuma, niin on mulla ainakin odotusarvot niinku noin korkealla. Oita se paljon onnea. Rähinä. Paljon onnea, kapasiteetti. Ja Danny, joka näyttää nykyään nuoremmalta kuin samana aikoina. Ei, joka on nuorempi kuin ennen. Paljon onnea vaan. Reina! Reina! Mulla on kaksi fanin hiimas, mä lähetän niille rakkaat terveisiä. Ne on mun ainut fanit.
kuka musta ei enää tykkää. Ne tykkää. Mulla ei edes on niitä kahta, mut mä lähetän silti terveestä. Mut hei, tiedätkö mitä, mä olin just sanomassa, mut ne on myös sun suurimmat fani. Jes, mäkin lähetän niille. Kyllä. Mulla on just fani kotona, mulla on vaimo kotona, ja. Äiti ei oo enää mun. Mä veikkaan tän keikalla. Äiti tykkää enemmän musta. Ja mä kiroilin niin, niin paljon. Mä tiedän. Mä vähän. Mulla on äiti jo. Mä lähetän terveisiä kuitenkin. Mä en lähetä niille mun faneillekin, kyllä mä tykkään. Vaimo ja äiti. Nähdään 5.12. rakkaan. Hero, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao.